Keski- ja paikkojen yläpuolellakin. Keski-Afrikan maata on kylmiä alueita vielä tällä hetkellä. Idässä ja pohjoisessa lämpötila yleensä. Siinä on vasa. Ja siitä lämpötila nousee eteläisessä maassa jopa 15 asteen vierelle lounassa meille pyrkivää ilmanmaassa. Aika komien nähdä. Aseet tosiaan siirtyvät kohti koillista niin, että päivällä yleisemmin itä- ja keskisessä maata suuremmassa Oulun lääniä ja ehkä lähes Lapissakin. Säädetään etupuolella voi jo paikkoja nähdä Lappolakin tulla sateita. 2 vassoa ja emä on pihassa. Tähän on kommeita. Päivä on kaiken kaikkiaan tuulinen, kaikkien tuulisen on täällä lännessä, läntisessä maata. Ja illan aikana, kunhan matalan keskus siirtyy Perämeren pohjukkaan, hyvin voimakkaat tuulet puhaltavat matalapaineen keskuksen eteläpuolella. Yleensä sadetaas illalla entistä yleempänä, Pohjois-Suomen alueella sataa yleisesti. Etelämpänä tulee joitakin sadekuuroja, mutta yleisesti läntisessä maassa jotain ei. Siinä on emä. 3 metriä väliin. Ilta on hyvin lämmin edelleen, 15 asteen tienoilla ollaan itässä ja muualla lämpötila vaihtelee keskimäärin 5 ja 10 asteen välillä. Varoituksia on kovasti tuulesta voimassa. Myrskyvaroitus on annettu pohjoisille merialueille ja muilla merialueilla tuuli puhaltaa kovaa. Myös sisävesillä on huomautusmerialueille ja todennäköisesti illalla viimeistään Oulun läntisessä tuuli voi jopa maa-alueella olla